Maria. Maria. PT Jyväskylä. Hina Hayata. Se on japaninainen pelaaja ja mä tykkään sen kämmenestä. Ehkä sit joku päivä olympialaiset tai sit ammattilaispingis. Varmaan kämmenempi. Varmaan syötöt ja syötön palautukset. Lettuja. Kervavaahtoa ja Nutellaa ja hilloa ja kaikkea. Kaikenlaista, mutta yleensä mä kuuntelen kyllä surullista musiikkia. Paitsi, no yksi semmonen biisi, mistä mä tykkään, se on se Hall of Fame. Jos se on niinku semmonen mun power-biisi. Terveiset ja treenatkaa hyvin ja paljon. Se on varmaan puhelu mun vanhempien kanssa. Joo.